Jukka, morjesta. Markku, moi. Miten menee? Morjesta. Hyvin menee. Hyvin menee. Hyvin menee. Nyt on kisoista tauko, niin päätin, että otetaan lavetteja ja Stuttgartista suoraan tänne Suomen kesään. Ja toin tämmöisen mielenkiintoisen pelin mukana. Hienoa, kiitoksia. Tämä on upeata meidän Teknoville. Että viime vuonna mäettiin tällainen Taigani ja nythän tämä on sitten päivitetty versio. Tämä on päivitetty, joo. Taigan Turbo S, 761 hevosvoimaa. 2,9 sekuntia 0-100, niin tällä kyllä lähtee. Että jos olisi aamukahvi jäänyt juomatta, niin herää kuitenkin päivää. Ja okay. Mä väitin, että Markku, nyt kun sä oot täällä paikan päällä, niin olisi kyllä hienoa, kun pääsisi kokeilemaan tätä, niin mä hyppään kyytiin. Että on varmaan tämmöistä ennen kokeillut. En ole koskaan, että ei muuta kuin lavetut alas ja lähdetään ajaa. Eiköhän lähdetään ajaa. Kyllä. Tosiaan tää on kiva, kun tää on niin äänetön tää. Se on mulle niin outo, kun tää äänettävyys. Niin, tottunut vähän sellaisia kovempia ääniä. Joo. Hyvin menee, ettei ota näitä turja hei. Joo. Tää on niinku yllättävää, tuo rengaskoko, niin normaalisti se aina vähän hakee, niin tää on yllättävän vähän hakee. Joo, juuri näin. Ja sit tässä on tosiaan, kun toi alusta, me voidaan just säätää vähän sen mukaan, että jos on paljon pomppuja ja kuoppia tiellä, niin sittenhän me voidaan mennä tosta tuohon esimerkiksi normaalimoodiin, josta se jousitus on pehmeämpi. Joo. Se, mikä tää Cross Turismo totta kai erottaa sitä, niin sanotusta basea eli normaali sedan Taiganista, niin on just toi, että tässä on vähän enemmän tilaa. Tässäkin meillä on enemmän pääntilaa, mutta sitten myöskin takana. Ja sitten sen lisäksi niin tämä on luotu enemmän tällaiseen, sanotaanko, erilaisiin olosuhteisiin. Että jos haluaa just ajaa vähän hiekalla ja lumella. Ja sitten saa golfbagin ja sukset tuotu. Että sinne saa kaikki mukaan. Että saa, voi lähteä vaikka hiihtämään. Voi lähteä vaikka Lappiin käymään. Kyllä tää lähtee mieleen. Tää oli vielä normaali moodissa. Joo, mutta kyllä lähtee. En ole täällä alueella ennenkin tosiaan käynyt. Mekin löydettiin tää, kun kymiringi tuli. Niin aivan. Niin totta, sitten käydään skauttaamassa. Tääkin on muuten hienoa kohta tästä. On ilman muuta. Se on nyt Kymiring. Kyllä. Sä oot täällä pyörinyt paljon. Mä oon pyörinyt täällä aika paljon. Tää on tosiaan tosi hieno uusi rata. Että kiva nähdä, että Suomeen saadaan tämän kokoinen ja tämän tasoinen rata. Ja Taigan Cross Turismossahan on loistava puoli just se, että voi ajaa vähän maantiellä, hiekalla, lumella, jäällä ja nyt sitten kilparatalla myös. Niin. Nyt ajetaan tosiaan normaali moodissa, mutta nyt ehkä menisi ensimmäisenä sinne sportille heti tunteita. Huomaatko, kun mä löydän heti tästä näitä? Kyllä, joo. Kerrankin. Tai ensimmäinen auto. Ykkösellä sisään, se on just näin. Ammattimies. Sportilla, kun ajetaan, alusta on vähän jäykempi. Auto on enemmän optimoitunut just tällaiseen ajamiseen. Mutta tämä ei ole vielä se maksimisportti, että siellä on sitten vielä tämä se viittaa meille. He. Joo, sitten on vielä Sport Plus, sitten päästään myöskin ajamaan vähän launch-kontrollilla. Se täytyy ottaa pari lähtöä. Joo, se pitää ottaa ilman muuta. Ja niin kuin huomaat, niin tämmöinen nauhamainen vetohan tässä on. Että tuntuu, että se ei pääty. Muutama eri tyyli tähänkin riippuen autosta. Tässäkin oltaisiin voitu vähän myöhemmäksi jättää se apeksi. Joo. Täällä tosiaan taas ei mennä liian aikaisin sisään, koska meillä kuitenkin on nyt vähän isompi auto. Meitä on kaksi kaveria kyyvissä. Mutta on mieletön tämä koko tämä auton niin kuin tämä voima, hei, mitä tämä niin välittyy. On, siellä on kuitenkin 1050 newtonia on vääntöä ja huolettomasti se auto menee mutkasta mutkaan. Ja nyt tosiaan, jos me mennään sinne Sport Plusalle, huomaako äänimaailma muuttuu? Piti äänimaailma muuttuu. Eli sieltä tulee toi Electric Sport Sound. Tämä ei ole keinotekoinen ääni, vaan tämä on vahvistettu sähkömoottoreiden ääni, joka tulee kaiuttimesta. Tämä Sport Plus on hei, ihan eri maailma kuin on. Se on niin välitön nyt ja siinä on kaikki maksimit nyt otettu irti. Annetaan. Ja tosiaan nyt on vielä kaikki nämä ajohallintajärjestelmät myös kytkettynä, mutta voidaan kohta myös kokeilla, kun olet rallimiehiä, niin varmastikin haluat vähän vapautta lisää. Niin nykyään sen lisäksi, että voidaan kytkeä kaikki pois päältä, niin voidaan laittaa myös tämä PSM Sport, jossa annetaan vähän vapautta, mutta otetaan launchi tästä hei yksi. Otetaan. Eli siitä vaan
pysähytään tähän valkoiselle viivalle ja pitäisikö mun antaa sulle sitten lähtölaskenta? Ei, kun laita, pidämme jarrun päällä. Joo, jarru päällä. Ja sitten tosiaan samalla kun teet niin, niin sitten kaasu pohjaan ja sitten siihen tulee launch control activated ja sitten vaan. Ja nyt vaan, ei muuta kuin menoksi. Ja siitä lähdetään. 761 hevosvoimaa ja 1051, niin kyllä se lähtee. Eikä sudi. Eikä sudi. Se on just näin, että kyllä se on niinku optimoitu ihan täysin. Tarkkaillaan ja saadaan Apex siitä kiinni, niin kyllä se taas pääsee nauttimaan tästä kiihtyvyydestä. Miltä alusta tuntuu muuten? On osa? Hyvä. Ei tässä voi mitään. Niin. Niin kuin, jos tämä pitäisi alkaa niin kuin oikein ajaa, niin mä luulen, että taas ihan täydellinen laite. Niin kuin, että tämä pysyy niin näppöisissä kuin voi pysyä. Joo. Toi on hurja toi lähtö. Joo, on se. Se on todella hurja. Ja sitten just se, että se on niin pakoa. Sulla ei ota toika päähän yhtään. Ei. Kyllä se niinku herättää. Kyllä lähtee. Helvetti. Oi, ja sitten se, että niinku, just se, kun katsoo ulkoa päin tätä autoa, niin tämä on kuitenkin sellainen hillitty, elegantti. Joo, eli tässä on. Mutta sitten, kun pistetään lappulattia. Niin. Lappulattia, niin siinä jää aika monta viivalle. Kyllä. Hieno toi äänimaailma. On. Vähän sellainen jopa avaruusalusmainen. Tää on raketti, hei, roketti. Kyllä. Ainoa mikä on tonne crossiradalle, meidän pitää katsoa tosta semmonen kohta, mistä me päästään. Juuri näin. Se tuota, musta tuntuu, että se on aika, toi pääväylä tosta on aika pomppune. Oh. No niin, Markku, asfaltti näyttäis muuttuvan soraksi, niin hauskanpitoa edessä näin rallimiehelle. Ja itse asiassa sitä varten meillä on tämmöinen gravel-ajotila tässä uudessa cross-turismossa, joka on tosiaan uusi ominaisuus verrattuna sedan-malliin. Ja sitä kun painetaan, niin kaikki ajohallintajärjestelmät sekä alusta on nyt optimoitu nimenomaan tällaisiin olosuhteisiin. Niin hiekkaa ja soraa, niin musta tuntuu, että tällainen rallimies nauttii nyt sitten soralla ajamisesta, niin eiköhän lähdetä kokeilemaan. Mennään. Hyvä, tehdään näin. Hyvältä näyttää. Niin nätisti taittuu. Käsittämättömän hienosti menee. Eikö mene siis? Todella helppo hallita. Mutta se on just se, mistä mä sanoin, se, että kun se nappaa se, tai se vääntö on heti siellä käytössä. Pientä korjausta, jos pitää tehdä, joo, niin se kyllä tulee. Noniin. Siellä mestarit veti taas. Aleen Honkavuori-kombinaatio. Kyllä, navigatori Honkavuori. Kyllä.